Eurooppaa lähden tutkimaan. Vuorossa on ensin Pohjoismaat. Suomi, Ruotsi, Norja, Tanska, Islanti. Seuraavaksi kohti Baltiaa. Viro, Latvia ja Liettua. Osa Venäjä on Kaliningrad. Puola, Valko-Venäjä ja Ukraina. Moldova sekä Romania. Balkanilla Kreikka ja Bulgaria. Pohjois-Makedonia, Albania. Montenegro, Kosovo ja Serbia. Bosnia ja Herzegovina. Kroatia, Slovenia, Unkari. Slovakia, Tšekki, Itä-Valtakin. Italia, Vatikaani, valtio. San Marino, myöskin Monaco. Liechtenstein ja Malta. Kypros löytyy Turkin alta. Sveitsi, Saksa, Luxemburg ja Belgia. Alankomaat ja Iso-Britannia. Irlanti ja Ranska, pieni Andorra. Espanja ja Portugalia. Pian ollaan kotona. Pian ollaan Suomessa.